Ja uutta yritystä. Ennetään tuota 6-5 kohteeseen lähtöön 6 ryhmäelämän verisille 12 metriä aloittaa tuota 4 pelin. Poissa numero 5, sit Hannover. Lop 6, tuota 65 spelet, se fjärde avdeling tuota fyrässä första stryken numero 5, sit Hannover. Lähtöot on liikkeelle ja starttiin runsaa tässä 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 valiantkeen vauhdilla liikkeelle laukka numero 2 Shelador ulkoa tykittää 8 Global Option ja se hakee jälleen kärkipaikan. 3 Valiant Kemp sen kantaan 1 Orkide ja 7 kolmanteen sisälle laukalla 3 Valiant Kemp. Hylätään 2 Shelador Jukka Torvinen syynä pitkä laukka hylätty 2. 1 Orkide ja 7 johtavan kantaan sitten 6 Bebo Vlade 3 sisällä 4 sisällä 4 Darth Vader parikymmentä rakoa 9 Sahara B-Boy 7 Fiery Seed. Takasuoraan mennään avaus puolikas 11,5. Porukan päättää ravirytmensä löytänyt 3 Valiant Kemp. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin 6 säländössä 4,65 kohteessa. Hylätään 3 Valiant Kemp, Ari Moilanen syynä pitkä laukka, hylätty 3. Ja suursuosikin tahtiin mennään. 8 Global Option johtaa. On Vermon voitokkain hevonen tällä kaudella. Johtamaan seuraa 1 Orkidea SLM, 3 sisällä 6 Bebo Blade, 4 sisällä 9 Sahara B-Boy, 5 Fiery Seed. Ja porukan päättää sisärataa pitkin hylätty numero 3 Valiant Kemp. Numero 3 Valiant Kemp juoksu on hylätty. 13 000 metriä mennään ja 15 oli toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. 8 Global Option johtaa ja harvassa jonossa mennään. 1 Orkidea Selmen seuraa 6 Bebo Blade 3 sisällä. Sitten sisärataa seuraavana 4 Darth Vader 10 metriä rakoa numero 9 Sahara B-Boy, jota seuraa 7 Fiery Seed. 800 metriä on tallikartaista matkaa maaliin ja 8 Global Option jatkaa kärkipaikalla. Nyt kääntää toiselle radalle 6 Bebo Blade, 1 Orkidea Selm jää johtavan kantaan. 4 Darth Vader puhdastaan toiseen ulos, 3 ulos 9 Sahara B-Boy ja 4 7 Fiery Seed ja 3 puolikkaan väliaika on 14.0. Hyvää vauhtia on pidetty päällä 6. lähdössä 465 kohteessa ja lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 8 Global Option jatkaa kärkipaikalla. 6 Bebo Blade on aivan sen tuntumassa toisella radalla. 1 Orkidea SLM ei sisäradalla etene. Sitten toisessa ulkona 4 Darth Vader, 3 ulkona 9 Sahara B-Boy, 300 maaliin. 8 Global Option jatkaa kärjessä. 6 Bebo Blade ei saa siitä otetta. 4 Darth Vader kolmantena. Kaadutaan loppusuoralle. 8 Global Option johtaa. Johtaa selvästi. Ulkoa tykittää 7 Fiery Seed. Se on aloittanut kanuuna kirin. Kärjessä 8 Global Option kuitenkin pitää 7 Fiery Seed kiri kakkoseksi. Kolmannesta tiukka ykköseksi jälleen 8 Global Option. Viimeiset 500 metriä 12.5. 8 minuutin kuluttua esittäytyy lähtö 7. Otta minuuttia till defilering lop shoe. Kuudennen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 8 Global Option ja voittoaika on 13.3.
Lähdön 6 tulojärjestys on 8-7-4. Global Option, Fiery Seed ja Darth Vader. 8-7-4, ordningsföljdemål, lopp 6. Ja jälleen kerran keulavoitto Global Optionilla E.P. Mäkiselle. Kerropas tämänkertaisesta kiihdytyksestä ja keulapaikan hakemisesta. Siinä meinasi jonkun apuaisa ratkaista tämän pelin. Toivotaan, että katsovat ensi kerralla, että olisi vähän paremmin kiinni. Mutta hyvin ei mitään. Olin mä huolissani, että on niin kova jätkä. Että mä oon tätä saas nähdä. Mutta lähti vaan entistä kovempaa. Hölkkää saa ajaa matkalla, että ihan ok kaikki. Niin, tarkennat tuota vielä, että ennen lähtöilmeisesti kävikö kuumana vai eikä meinannut uudestaan mennä autonta? Ei sitään semmoista ollut, mutta se on niin kilpahevonen, että ei tommosia tarvita täällä nykyaikana näissä valtakunnallisissa lähdöissä. Että kyllä pitää olla kaikkien huolellisia, että vehkeet kestää, että ei noita saa tulla. Mutta sitten kun matkaa päästiin, niin kuten sanoit, ei siis missä vaiheessa ollut jälläkään epäselvää, että kuka on tänä ekana maalissa? Ei ollut, että kyllä hevonen on hyvä. Että mä oon 1-vuotiaan tämän huutokaupasta ostanut Ruotsista ja mä päätin silloin, että kaikkeni tuun tekeen, että toi hevonen on paras valoissa. Ja tää meni kyllä 2-vuotiaana lujempaa, mitä tää nyt menee, mutta hyvä näinkin. Kyllä tää eläkevaarikin vielä jaksaa juosta. Lämpimät onnittelut jälleen kerran. Sydämellinen kiitos. Kiitos. Seremoniakehässä onniteltavana 6. lähdön voittaja, numerolla 8 kilpailut 6-vuotias Runa Global Option, joka ottaa jo tässä 5. perättäisen voittonsa ajalla 13.3. Hevosen on kasvattanut Hans Neleen, omistaa Pekka Mäkisen kuolinpesä Tampereelta. Erkki-Pekka Mäkinen ohjastaa ja valmentaa. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa seremoniapaikalla eläinlääkäriopiskelijoiden hevoskerho Equet. Ja tallialueelle tiedoksi, että 7. lähtö esittäytyy 3 minuutin kuluttua. Defilering om 8 minuutter. Defilering om 3 minuutter. 3 minuuttia esittelyyn. Vermossa jatketaan raviurheilun merkeissä jo tulevana perjantaina, kun vuorossa on 6. lähdön lounasravit. Hevosrikkaissa lähdöissä riittää pohdittavaa. Päivän pääpeli on Toto 4, jolla pystyy varmasti tyydyttävän pelin nälän. Varsinaisen nälän voi hoitaa ravinin maittavalla lounaalla. Perjantain lounarit alkavat kello 12. Esittelyyn 2 minuuttia. Defilering on.